Vanhempiin mielipiteitä, että kaikki on kuitenkin jo lapsuuden elänyt toisenlaisissa olosuhteissa kuin mitä nyt eletään. Ja pitäisikö meidän nyt elää entisissä ajoissa vai tämän uuden elämän tyylin mukaan ruveta elämään? Siinäpä meille purtava varmasti onkin. Kun ennen vanhaa opetettiin jo kotona, niin ihan pienestä lähtien lapsille Jumalan sana. Ja se ei varmasti tämän ajan korvissa niin ole mielestä kuultavaa varmasti. Niin kuitenkin toivoisin, että tämäkin porukka vielä tyytyisi siihen vanhan kansan totiseen ja paksumpaan sanaan kuin mitä nykyään halutaan tuoda, jotta ei niille nyt tarvitse niin väkeviä sanaa olla jo pienestä opettamassa. Mutta kyllä minä katsoisin, että meidän velvollisuus ja tehtävä on, jos ei omat äitit ja isät opeta, niin sitten ukit ja mummot voi. Ja meillähän olisi niin hyvä tilaisuus niille ruveta lukemaan jostakin hengellistä kirjoista, jossa on lasten kielellä pantuna, niin siellä on niin hyviä lukuja, että jos ajatellaan tätä elämän kulukua, niin jos me nyt vaikka 10 minuuttia omasta ajasta uhrattaisiin niiden lasten hyväksi, niin siihen kerkiä jo niille tarttuu joku sana ihan hyvin. Ja minkä nuorena oppii, se vanhana taittaa. Ja jos ajatellaan, meidänkin muistii ennen mikä se mennyt hyvin paljon minunkin ystävistäni ja työkavereista, niin ei oikeastaan muista mitään tämä elämästä. Ennen jos mä tervehtin, niin kysyy kuka enää oot. Niin että aikanaan tekisi sitä hyvää työtä ja hoitaisi näitä pieniä. Nämä on ihan avuttomia, kun ne vähän kasvaa isommaksi, niin ei nyt ole kuuntelemassakaan, mutta pienenä. Ja minusta se ei ole ainakaan kovin raskasta, kun nämä kansakoulusta pääsi ja sitten jo vähän työelämään. Niin sitten silloin, kun meillä oli kylmä tila ja raivattiin peltoja, sieltä suopeltoja ja sitten sinne piti multaa ja talvella niille vähän paineksi. Ja minusta ei tuntunut yhtään raskalta, kun äiti lauleli virsiä kotona ja mummon teenä tuolla kodissa ollutkaan, mutta sillä tavalla niin tämä virsi, oi Herra, jos mä matkamies. Minä hoilotin sitä varsinkin 10 kertaa aina peräkkäin sinä. Tämmöinen poikasena, ja minä uskontila ollut vielä silloin. Niin ja se tuntuu hirveän hyvältä. Onko teillä tällaisia kokemuksia jo pieneltä ajalta, nuoruuden ajoilta? Että ihan on rohkenut, ja miksei sitä voisi opettaa näille jo samalla tavalla? Onko se liian raskas tämmöinen poislähtölaulu, niin oi Herra, jos mä matkamismaan, niin lopulla matkaa nähdä sun saan. Oi, jos mä kerran näkisin Herran. Ja minä en ollut vielä silloin nähnyt sitä Herraa. Tiesin sen hoidon kyllä, jo alkoi hoitaa silloin. Sen tunsin, mutta vieläkin on tänä päivänä ihan kasvosta kasvoon näkemistä. Mutta sen tiedän, että se on antanut sen nyt vuosikymmenen jälkeen, antoi Jeesuksen tuntemaan, opetti, että ei yksistään Herraa. Ja Jeesus on antanut sellaisen niin sanottu Herran siunauksen sanotaan Jumalan rauhan, joka on, minä on kaikkea ymmärrystä ylempi. Ja tähän kehottaisin pyrkimään teitä, että löytyisi se Jumalan rauha. Ja Jeesus voi sitten vaikka isän syliin panna teidät leppeämään ja istumaan ja niin minuuttia on tehnyt monta kertaa. Että vaikka minkälainen asia mieltä pailastuu, niin
se voi ottaa pois ihan kerralla ja laittaa herrat syliin istumaan. Ja olisiko tuo paljon, jos me muistin virkittämisellä laulettaisiin tuo Virsi 600, niin Otetaan, se on, kiitos Matto, se on Vilhelmi Malmivaara ihana virsi ja minä luulen, että monelle muullekin se on rakas kuin Matille ja ajatelkaa vaikka itse olen usein tulee mieleen nämä muut kaikki yllätään. Vaan sinä et alkuuden särkyneet sydämet sinulta saavat salvoit havat ja kyyneissä. Numero 600 tästä etuosasta. minä olen joskus yrittänyt sanoa, niin eihän nyt sellaisia hautajaisvirsiä ennen kukaan halua kuulla, niin sanovat jos jossain vastaavasta tilaisuudessa, jos sanoisin, niin missä nykyään ovat ja nuoret. Niin